No niin, eli mä kuvaan. Häh? Ottakaa nyt. Se kamera tätä pysyy. Elikkä mä kuvaan Black Opsia. Ja mä oon 22 randalla. Mä voin vähän suurentaa tätä kameraa, että te näette. Hetki. Hetkinen. Vittu. Vittu, älä nyt perkele. No, päivy. Helvetti. I believe like a fly. Älä laus. Älä jaksa. Sä kuolisit tukkuraviin. En tuu. Koska sä et pysty tekemään uutta maata, sulla ei oo sitä VL. Ei oo, mutta sulla on. No niin, mitä mä annan Saaralle. Mut se kaikki VL. Joo. Siis mä annan puolet VListä Saaralle. Kas vielä on. Laita sä oot ihastunut. Mäkin oon ihastunut Saaraan. Nyt meillä tulee tappelu, kuka saa Saara. Niin tuleekin. En mä ainakaan tappele. Mä vaan annan Saara sulle. Kiitti. Ota Saara Mitä ikinä. mä annan sulle? No. Vaikka mä oon nuubi, niin mä annan sulle adit. En mä tarvii. Sä oot Saara. En tarvii. Älä kiitä. Mitä ettei toinen tyttöystävä. Mulla ei ikinä ollut tyttöystävää. Nyt sä oot tietää mikä on tyttöystävä. Kyllä mä tiedän. Nyt mitä tapahtuu Mä olisin saanut Safin tyttöystävää. En mä. Tommosia. Kakkapäitä. Kakkapäitä. Safi on kakkapää. Kakkapää, nuudelipää, persereitä. Oikeesti Safi on ruma ja ärsyttävä. Kuka siitä musta? Anelka. Anelka tykkää Safista. Se aina. Safi! Anelka on varmaan se serkku. Se on naapuri.